Eli tämä viimeinen varttitunti ennen lounastaukoa käytetään kahdella tavalla. Mä ensin kerron teille lyhyesti siitä, mitä tarkoittaa tämä Change Day. Ja sitten meille tulee kolme nuorta Turun AMK:n taideakatemiasta vielä antamaan oman äänensä tästä yhteiskunnasta nuorten näkökulmasta. Ja sen jälkeen mennään lounastauolle, mutta toivotaan, että siinä lounastauon aikana kaikesta siitä, mitä te olette kuullut tai mitä te olette työssänne tehnyt, niin mietitte, että miten te haluatte sitoutua tämän mielenterveyspäihdetyön kehittämiseen myöskin tulevaisuudessa. Eli tämä Change Day on Britanniasta lähtenyt tämmöinen alhaalta ylöspäin tapahtuva työn kehittämisen niin kuin tapa. Et vaikka me puhutaan näistä isoista rakennemuutoksista, me ihmisethän me siinä arjessa tehdään se työ, se muutos. Ja meillä jokaisella on oma työroolimme siellä. Meillä saattaa olla siellä paljonkin valtaa, mitä me käytetään. Meillä on yksityisiä rooleja. Ja kaikessa me voidaan miettiä, että miten me saadaan tätä mielenterveyspäihdetyötä vietyä eteenpäin. Eli Suomeen tämä Change Day on otettu sillä ajatuksella, että tämä on sosiaali- ja terveyspalvelujen muutosliike. Jokainen meistä voi sitä muutosta tehdä. Britanniassa tämä on aidosti lähtenyt tekemään muutosta siihen työn tekemiseen tapaan. Ja tähän omaan sitoumukseen, minkä sitoumuksen mä haluan tehdä tämän mielenterveyspäihdetyön eteenpäin kehittämiseksi, niin on monta tapaa, ja tuolla on jo joitakin nyt kädenjälkiä jätetty tänne meidän verkkopohjalle. Katsotaan, avautuuko se tuosta. Joo. Näette, että siellä on, no eilen tuossa taisin tehdä tuota omaa lupaustani ja muutamia on tullut. Te voitte jättää lupaukset myöskin tänne verkkoon, tai sitten te voitte antaa lupauksenne tuolla taululla näillä värikkäillä lappusilla. Ja mistä roolista tahansa käsin, tehkää se lupaus, tehkää se sitoumus, kunhan se on aito, se on konkreettinen, jonka pystyy toteuttamaan. Silloin me viedään jo tätä asiaa paljon eteenpäin. Eli tosiaankin joko tuonne verkkosivulle tai sitten tähän tuolla meidän taululla sitten sen voi antaa. Ja kuunnellaan vielä tässä ennen kuin lähdetään sitten miettimään näitä omia lupauksiamme nuorten ääntä. Nuoret ovat varmasti jossakin valmiina. Sieltä avautuu ovi. Minua pyydettiin aloittamaan esitys niin, että mä heitän nämä laput, nämä vuoronumerot tähän lattialle. Ja katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Oota, mä tarkistan. Yes. Tänään mä teen sen. Tänään mä meen ja mä sanon, että mä en tunne oloni normaaliksi. Mä olin duunista vähän aika sitten. Pari viikkoa saikulla. Mä oon ollut siinä paskalafkassa pian 4 vuotta töissä. Ei mennyt peruskoulun jälkeen suunnitelmat ihan nappiin. Oon mä yrittänyt päästä opiskelemaan ja muuta, mutta ei oo napannut. Oon ollut muualla töissäkin, mutta
Vähän semmoinen fiilis, että paskaduuni on paskaduunia, vaikka voissa paistaisi. Miten päästä paikasta A paikkaan B mahdollisimman nopeasti? Enpä mennyt. Enkä sanonut. En mä uskaltanut. Sijoitu luentosalissa peränurkkaan, lähelle ovea. Vaihda lenkkitossut valmiiksi jalkaan. Kun luennoitsija nielaisee viimeiset sanat, lähde heti. Ja korvaukseksi tästä kaikesta mä saan just ja just sen verran rahaa, että saan vuokrat maksettua, ruokaa pöytään ja... No joo, kyllä mä nyt viinaakin aika paljon vedän, mutta mitä helvettiä muuta mä tekisin tässä paskahylkäämässä kaupungissa. En mä päässyt eteistä pidemmälle. Mun kädet tärisi ja mua hikoilutti. Tuntui, että mä en saa henkeä. Sitten se roskapussi jäi taas siihen naulakon alle. Mut entä jos mä olisin rappukäytävässä törmännyt mun naapuriin? Koska hissiä mä en voi käyttää. Se on vaarallista. Mä kuljen aina portaita pitkin neljänteen kerrokseen. Mä oon laskenut, että niitä askelmia kertyy yli 40. Mun tavallisiin aikatauluihin kuuluu opiskelu, työssäkäynti ja harrastukset. Sekä juokseminen niiden kaikkien välillä. Mun aamu alkaa tasan kello 6.30. Mä nousen, pesen hampaat ja käyn suihkussa. Yliopistolle mä saavun tasan 7.58. Jos mä vaan yritän tarpeeksi, niin kyllä mä pystyn lähtemään. Se mun sairasloman syy. Se oli masennus. Olisi jotain hienompiakin termejä, mutta joka tapauksessa masennus, elämäntilanteeseen liittyvä ahdistus. Jos mä vaan yritän tarpeeksi, niin kyllä mä pystyn lähtemään. Ruokatunnin mä käytän esseiden kirjoittamiseen. Mä lähden suoraan luennolta hakemaan mun hoitolapsen päiväkodista. Espooseen pitää mennä metrolla ja kahdella bussilla. Vaihtoväli on se 3:25. Tänä aamuna mä lamaannuin. Mua pelotti aivan saatanasti. Mä makasin sängyssä itkemässä. En mä pystynyt liikkumaan. Ja ensimmäiset päivät mä oikeastaan vaan makailin siinä sängyssä. Sitten mä päätin, että ei, nyt mä nousen ylös. Sitten mä menin ulos ja mä näin kavereitakin pitkästä aikaa. Entä jos mä jään auton alle, kun mä astun kadulle? Tai entä jos mun äiti soittaa, että iska on kuollut? Tai jos mun kaveri ei halua nähdä, koska se vihaa mua? Siis se aivan varmasti vihaa mua. Tai entä jos kaikki ihmiset kuulee, että mä puhun itekseni? Töistä. Mä jatkan suoraan kilpatanssia kuorotreeneihin. Mulla on kilpatanssitreenit, mahti, keijato, kuoro niiden jälkeen sekä perjantaisin. Mun harjoitukset loppuu silloin tasan kello 22 ja mun hengähdyshetki päivässä on se, kun mä istun kuutas ratikassa matkalla kotiin. Kotona mua odottaa siivous, tiskit, sähköpostit ja tentteihin luku. Tai entä jos joku näkee, että mun kädet tärisee? Yksi työkaveri oli sitten nähnyt mut siellä kaupungilla. Se meni kertomaan pomolle, ja sitten kun mä menin takas töihin, niin pomo pyysi mut juttelemaan se huoneeseensa. Mä kävelin portaita pitkin kuudenteen kerrokseen. Hissiä mä en voi käyttää, se on vaarallista. Vuoronumero repesi, kun mä irrotin sen koneesta. Mä tunsin oloni tosi vieraaksi. Kaikki tuijotti mua. Ne kuiskutteli keskenään. Ne varmasti näki, että mä oon heikko. Että mä oon heikko, avuton ja tyhmä. Tenteistä mä hyväksyn vain parhaimmat numerot. Me tehdään ensi tiistaina yhdessä ryhmätyötä. Mut mä ajattelin, että mä kirjoitan sen presentaatio jo kaikille valmiiksi, ettei vaan tuu mitään kielioppivirheitä tai muita. Siis mä olen se, johon kaikki luottaa. Mä olen korvaamaton. Se osoitteli mua sormellaan ja sanoi, että tällainen peli ei vetele. Ihminen, joka on sairaslomalla, ei todellakaan voi hillua kaupungilla päivät pitkät. Vaikka se ties varsin hyvin, että se mun sairasloman syy ei todellakaan ollut flunssa. Mä oon nimenomaan masennus. Huomenna mä jää ylitöihin. Veeti on kuulemma kipeä, mut se ei haittaa. Siis mä vedän sen verran D-vitamiinia, mulla on kotona kirkasvalolamppu. Et mua ei kaada mikään. Sit mä olin ihan pikkasen shokissa siinä vaiheessa. Mä yritin sopertaa sille jotain, niin tosiaan se mun syy ei ollut se, niin kuin se flunssa, että itse asiassa pointti, parantumisen merkki on se, että mä jossain vaiheessa pääsen pois siitä sängyn pohjalta, että mä pääsen tekemään jotain juttuja. Ihmiset niiskutti ja yski. Joku mies käveli keppien kanssa ja joku toinen piteli jääpussia sen poskella. Ne tuijottaa. Sitten joku pikkulapsi huuti ja itki äitiä ja
jollain naisella oli musta silmä. Ne kaikki tuijottaa mua. Sitten joku vanha mies yskin limaa sen nenäliinaa mun vieressä. En mä tänne kuulu. Ne kaikki tuijottaa mua. Ne haluu mut pois täältä. En mä näyttänyt samalta. Niiden kuuluukin vihata mua. Se sanoo, että hän ymmärtää kyllä. Hänelläkin on joskus vaikeaa, mutta hän ei sentään lintsaa töistä niin kuin minä tein. Minä, määräaikaisena työntekijänä, on kuulemma helposti korvattavissa. Mutta hän, niin helvetin hyvänä ihmisystävänä, haluaa tehdä mulle palveluksen ja antaa mahdollisuuden. Se tarjosi mulle sitä kättään ja sanoi, että jos sä haluat työskennellä täällä vielä tulevaisuudessakin... Mua pelottaa! Mä istun huoneessa, joka näyttää just siltä, niin kuin sen pitääkin. Se näyttää siltä, että siellä hoidetaan sairaita. Ahdas ja tunkkanen valkeakoppi. Seiniltä löytyy ruokaympyrät ja kaikki. Mä pärjään yhdellä omenalla päivässä. Sitten siellä on opasvihkoja alkoholistien läheisille ja perhesuunnitteluneuvola esitteitä. Se tuijottaa mua. Sitten siellä on jotain listauksia erilaisista ehkäisymenetelmistä ja jotain listoja, rokotesuosituksia kaikille matkailijoille ja se tuijottaa. Ja jotain vinkkejä flunssan torjumiseen. Siinä vaiheessa mulla vähän hämärty. Mä muistan, että mä huusin sille jotain, että tätä mieltä mä oon sun paskalafkasta ja tästä koko paska elämäntilanteesta. Pitäkää tunkkinne. Mä pääsen töistä, 7:30. Mä kirjoitan sen esseen. Sitten mä lähden treeneihin. Mä tuun kotiin, mä varaan ajan verotoimistoon, mä uusin kirjaston lainat, mä vien pyykit. Sit mä lähden 15 kilsan iltalenkille, mä haen kaupasta uuden hammasharin, mä vesen vessan. Sit mä lähden vapaaehtoistöihin, Mua pelottaa! Mä rakastan sitä kiirettä. Sit mä nousin sen pöydälle seisomaan. Otin mun kaikki housut pois, menin kyykkyyn ja pinnistin siinä sitten pääpunaisena. Mä paskoin sen työpöydälle sen de Bosmukin ja raporttien ja kaikkien päälle. Joo, olihan se vähän omituista kieltämättä ja en mä tiedä, oliko se millään tavalla niinku fiksuu. Se lääkäri kysyy jotain. Mä en saa selvää. Mä en kuule, mitä se oikein sanoo mulle. Mä pyydän sitä toistamaan. Se tuijottaa. Onks kellään lainata mulle kalenteria? Sitten mä vaan kelasin, että riittiköhän mulle ihan se pari viikkoa sitä sairaslomaa kuitenkaan. Mä pelkään itteeni. No niin, ja seuraavaksi vuorossa Järvinen. Ihmishybridi, kilpailu vuoronumerosta. Tanja Heinämäki, Iina Löppänen, Henri Pöyhiä. Kiitos. Mä kaiken tuon spatula. Kiitos. No niin, se ehkä herätti erilaisia ajatuksia. Miten kohdata nuoria, joilla on aikamoisia haasteita tässä elämässään edessä? Jättäkää omia kädenjälkiänne, mutta nyt mennään sitten lounaalle.